Hellure ja hittiputki. Mä tein kauneuspilkun mun finnin päällä. Mä en tiedä toimeeksi. Mulla on semmoinen olo, että mä niinku en näytä iteltäni, mikä voisi ilmiselvästi olla hyvä juttu. Mutta mä en tiedä, onko se niinku tässä tapauksessa. Tulin päivittelemään elämää ja ehtoota taas jälleen. Mulla itse asiassa on uutisia. Mulla alkaa nyt sunnuntaista lähtien Yle X:llä oma aasialaiseen musiikkiin keskittyvä ohjelma. Sen nimi on Papananaaman K-pop Show, eli etunenässä sitten sitä genreä, mutta kaikkea muutakin tällaista pop jytää muualta päin, kaikkeilta päin Itä- ja Kaakkois-Aasia on luvassa. Allekirjoittaneen kommenttiraidalla ja fiilistelyllä ja vastaavalla varustettuna. Eli tosiaan nyt ensi sunnuntaina 40. on ensimmäinen lähetys. Se sitten tulee aina joka viikko 17-19, eli 2 tuntia jytinää, kaikkia uutisten ilmiöiden ja asioiden käsittelyä, analyysiä. Kaikkea hauskaa, mitä nyt asian liittyen voikaan keksiä. Hauskaa ja ei niin hauskaa, mutta kuitenkin käsitellään asioita. Ja jos et ole niin kuin fani sellaiselle toiminnalle, että tiettyyn kelloaikaan istutaan alas ja sitten katsotaan jotain mediaa, mikä tulee just siihen aikaan, niin se löytyy myös sitten jälkeenpäivänä Areenasta ne lähetykset. Ei niitä voi sitten kuunnella siellä. Tai joo, ekassa lähetyksessä on luvassa muun muassa semmoinen mun tekemä epävirallinen gallup suomalaisten pidettyimmistä K-pop-bändeistä. Ja tietenkin armotonta jytinää ja vähän kaikkea muutakin. Joten tervetuloa linjoille. Siis okei, okay. Musta on ihanaa, että mullakin on niinku vauva-uutisia tälle vuodelle. Musta tuntuu, että joka ikinen suomalainen on tänä vuonna joko raskaana tai jo synnyttänyt. Mä en niinku tiedä, miten tää näistä kaikista hornavuosista oli se, kun ihmiset päätti niinku oikein pistää paneemisiksi. Vaikka nyt toisaalta okei, okay, kaikki on niinku jumissa kotona, joten mikä ettei. Mutta joo, musta tuntuu, että tänä vuonna pariskunnilla on vain 2 vaihtoehtoa. Että ne voi joko erota tai sitten ne voi hankkia lapsen. Ei mitään siltä väliltä. Ihanaa on myös se, että mä pääsen nyt yli käyttää sitä vanhaa vitsiä siitä, että mulla on kauniit kasvot radioon, koska look at this shit. Mut joo, siis tämähän on niinku mitään mainio lihallistuma silleen kaikelle, mistä mä pidän. Eli musiikin pakottamiselle ja et siis joo, tämähän on ollut suunnittelua joskus niinku kesästä asti ja mä oon nyt tässä niinku aikaa käyttänyt tämän ohjelman muovaamisen kautta suunnittelemiseen ja sitten tietty näiden studiovermeiden opetteluun, mikä on mun mielestä todella hauskaa. Mä en ole pitkään aikaa opetellut mitään silleen uutta. Tai silleen niinku oikeasti uutta, koska ei niinku katoin sitä studiopöytää, niin sama kuin astuu sinne lentokoneen pilottikoppiin. Mut joo, kuitenkin. Mä olen todella innoissani. Ja mulla on niinku silleen oudolla tavalla semmonen hyvin itsevarma olo. Tai siis mä oon huomannut, että on niinku semmoista kahdenlaista itsevarmuutta. On niinku sellaista, että sä tavallaan tiedät, että kaikki menee hyvin ja että sä oot niinku tosi hyvä jossain ja näin. Ja sitten on myös sellaista itsevarmuutta, että sulla ei ole edes käynyt mielessäkään, että se ei menisi hyvin. Tai siis mä oon itse huomannut omassa päässä tällaisia asioita ja niin jotenkin tämän asian suhteen mulla on tosi paljon sitä jälkimmäistä itsevarmuutta. Mutta katsotaan vaan niin neuroosissa oksena siihen mikin päälle ja kusen alle ja sitten sammun sinne lattialle tai jotain. Mutta jos niin käy, niin sekin tarkoittaa sitä, että kun kuulijaluvut paukkuu ja kaikki käy katsoa sitten sen striimin, kun mä oon kuseet housussa. Makaan siellä studion lattialla. Mm. Ja tosiaan, koska tämän shown aihe on K-pop, niin nyt tälleen niin kuin rundown K-popista minusta. Eli mun lempibändit, 21, tietenkin, Blackpink perus, Ice One, etukäteen RIP, Everglow. Sitten tämmöisiä lempparijäseniä, ketä mulla on, sanotaanko top. Fasa. Ehkä vähän semiläpäällä vaan, koska niinku himpot best, mut Lukas. Sitten mun problematic fave on Jackson Wang. Siis mä en edes kuuntele niinku GOT7, joten joo, sit perus Blackpink Lisa, koska silleen Thai hommat. Mä sain just tietää, että se on samasta paikkaa Thaimaata kuin mun mutsi, eli niinku The Serve. Mut TPH mulla on vähän niinku Rose nostanut päättää. Silleen se on niinku oikeastaan aika lailla niinku
menemäs kautta mennyt ohi. Mutta mulla on vähän sellainen niin kuin velvollisuuden tunto lisää kohtaa, joten se on niin kuin aina mun tällaisissa niin kuin mainintalistoissa. Mutta joo, mä sitten puhun paljon enemmän lisää ja näin sitten aina sunnuntaisin Yle X:lle 5:00. Tämä on kyllä hauska, kun aina nyt, kun tämä ohjelma on julkistettu, niin sitten kaikki jotenkin sanonut, tai jo ennenkin sitä siellä niin kuin Yleen porukoilla, niin kaikki on ollut silleen, että joo, että tälle ohjelmaan on ollut niin paljon kysyntää, että joo, oli aikakin ja näin ja näin ja näin. Tämä on jotenkin todella hauskaa, koska mä muistan, että miten vaikka joskus tyyliin 2011 tai jotain tällaista, niin tyyliin niin kuin kun on kavereiden kanssa jossain ollut bailaamassa, jos kuunnellut jotain 21, niin jossain etkoilla ja miettinyt, että miettikää, jos tässä olisi baarissa, että olisipa ihmeellistä. Siis mä muistan, kun Gangnam Style, kun se musavideo tuli, niin kuin se oli, siis silloin kun sillä oli vielä joku silleen 100 000 katselua ja näin, eka viikko tai näin, kun se oli tullut, ja sitten me katsottiin sitä meidän kavereiden kanssa, me mietittiin, että vitsi, että miettikää, että onpas tämä hyvä biisi, että miettikää, jos tämä olisi joskus baarissa. No kyllähän se sitten soi baarissa, mutta se oli jo siinä vaiheessa mennyt semmoisiin sfääreihin, että se ei yllättänyt. Niin, anyway, tämä jotenkin todella on, no ei outoa, mutta silleen tavallaan hauska nähdä, miten pitkälle tällaisellakin asialla on päästy. Tiedättekö, kun leikit joskus kutosluokaa, mä oon ladannut jotain niin kuin kälyisiä midisoittoääniä semmoisella VAP-yhteydellä. Ei ollut wet ass pussy -yhteys, vaan ihan niin kuin, mä en tiedä, mitä se VAP tarkoittisi siinä vaiheessa. Mutta anyway, semmoiseen hikiseen Nokia-luuriin. Se oli joku 3200, joku tämmönen, missä oli vaihdettavat kuoret. Niin siihen latasin semmoisia hikisiä midisoittoääniä Ayumi Hamasakin biiseistä. Ja sit mä kuuntelin niitä, koska mä en löytänyt niitä mistään DC++sta tai tälleen. Niin sit se oli mun ainoa väylä kuunnella niitä tiettyjä Ayumi Hamasakin biisejä. Ja nyt mä voin soittaa Ayumi Hamasakin jossain Yle X:llä. Oikeesti kannatti olla Ernu kaikki nämä vuodet. Tällaistakin voi tapahtua. Mut joo, vaikka et olisi mikään K-popin ystävä tai silleen, et kuuntele K-poppia, mutta sanotaan, että jos tykkäät popmusiikista ylipäätään, niin suosittelen antamaan mahdollisuuden vaikka sitten sille ekalle lähetykselle. Mä olen kerännyt hyvin laidasta laitaan erityylistä musiikkia, joten sieltä saattaa löytää sulle jotain uutta. Ei tarvitse aina niitä samoja 5 biisiä kuunnella loopilla, mitä sulla on siellä jossain Spotifyssa tälläkin hetkellä pyörimässä. Ei tarvitse turvautua aina niihin johonkin vanhoihin hitteihin tuolta nuoruusvuosilta. Voi etsiä jotain uuttakin välillä. Mä niin kuin call outtaan tässä enemmän itteeni kuin sinua katsoja siellä. Mutta kuitenkin, tervetuloa linjoille. Sieltä saattaa löytyä sulle jotain uutta ja kivaa. Ja katsotaan vaan, kohtaa sullakin joku chaotic BTS moments -video siellä niin kuin seuraavana katsontalistalla YouTubessa. Mut joo, sellaisia ilmoitusluotoista asiaa tässä tänään, tällä hetkellä. Mä muuten kuvaan tässä koko ajan niin kuin nyt tälle ekalle lähetysviikolle My Weekia, niin mä laitan sen sitten ensi viikolla ilmoille. Näette tätä niin kuin mun elämää kautta elämättömyyttä tämän koko ruljanssin takana, ja yritän vähän näyttää just, että millaista mulla on ollut tehdä sitä ohjelmaa. Ja siis ihan vaan, koska mä olin negatiivinen ihminen, ja mun on pakko keksiä jotain niin kuin vääjäämättä negatiivista kaikesta, mitä mulle tapahtuu, niin mä sanon, että yksi negatiivinen asia, mikä tässä on se, että mulla oli hirveästi kaikki sellaisia hauskoja meemejä, mitkä oli just silleen tyyli, että kaikki muut tekee kaikkea, mutta mä en tee mitään. Tai silleen, että kaikki muut ihmiset mun ympärillä tekee jotain siistiä, paitsi mä. Mut musta tuntuu, että tää on aika siisti juttu, niin mä en koe, että mulla on oikeus niin kun tehdä tollasia meemejä. Niin ne nyt jää käyttämättä. Minä ja mun maskista mädäntynyt naama, kiitämme sinua, kun katsoit tämän pienen informatiivisen mainospätkän. Ja me toivomme, että saavut kuulentaan. Ja me toivomme, että saavut kuuntelemaan sitten sunnuntaina. Tai sitten jälkeenpäin siellä Yle Areenassa. Joo. Ei tässä muuta. Kiitos, kun katsoit ja... Da Vinci!